Hyvää päivää kaikille. Tällä kertaa ollaan saatu vieraaksi ammattijohtaja Purasen Tero. Sä oot pitkän linjan myynnin markkinoinnin ammattilainen. Tällä hetkellä ammattijohtaja.fin perustaja ja toimitusjohtaja. Valmennat ammattimaista johtamista, joka on kyllä minun mielestä erittäin mielenkiintoinen aihe. Ihan mahtavaa, että pääsit paikalle. Kiitos. Kiitoksia kutsusta. Kiitoksia kutsusta. Eli joo, tänä päivänä puhutaan ammattijohtamisesta. Ja ihan ensimmäisenä voitaisiin miettiä, että mitä se ammattijohtaminen on? No lyhyt vastaus on, että tuloksellista. Mutta kyllä se on pikkasen laajemmasta kokonaisuudesta. Siinä on ihan samaa mieltä, että tänä päivänä johtamista puhutaan tosi paljon. Ja pitääkin puhua, koska siihen kippariin kulminoituu sen koko organisaation niin kuin tuloksentekokyky. Ja tosissaan niin olen perustajana tuossa ammattijohtaja.fi-brändissä ja tarkoituksena on siis auttaa PK-yritysten toimitusjohtajia johtamaan organisaatiota paremmin. No mitä se on se ammattimainen johtaminen, sitä aina kysytään multa, niin siinä on kyse laajemmasta kokonaisuudesta. Mutta mä aina aloitan sen kysymyksen sillä, tai jatkan sitä sillä, että mitä johtamisen työkaluja käytät? Eli mä lähden aina siitä, että niin kuin mekin ollaan Tuomas tunnettu monta vuotta, niin sä oot hyvä tyyppi. Ja mä tapaan tosi paljon hyviä tyyppejä, mutta mä irrotan nyt tämän hyvän tyypin siitä, että mitä se osaa. Ja yhtenä osana ammattimaista johtamista on johtamisen työkalut. Ja mulla niitä nyt on niin kuin 10 kappaletta. Ja otetaan semmoinen tilanne, että sinne tulee se johtaja, joka on siis hyvä tyyppi, ja sitten tulee johtaja, jolla on ne johtamisen työkalut, se ymmärtää niiden kokonaisuuden, käyttää niitä arkijohtamisessa, niin onhan se selvää, että se tulos on erilainen. Mä vertaan niin kuin ammattimaista johtamista hyvin usein niin kuin kapelimestarin työhön. Joo. Ja siihen, että ajatellaan näin, että sulla olisi, mä kysyisin sulta, että mitä johtamisen työkaluja sä käytät, ja niin kuin tiedät, yksi niistä on CRM, eli tämä myynninohjausjärjestelmä, niin sehän on vasta ensimmäinen askel. Sittenhän sitä pitäisi käyttää. Ja loppujen lopuksi menee niin, että siitä käytöstä tulee täysin automaattista. Eihän kokkikaan mieti ravintolassa, että miten minä tätä veistä käytän, vaan hänhän vaan niin kuin tekee ja hän on kiinnostunut siitä lopputuloksesta. Niin sama homma johtajallakin, että se on vaan niin kuin yksi työkalu ja se lopputulos niin kuin kiinnostaa, ihmisten kautta se tulee. Ja hiukan harhaileva vastaus, mutta tästä kaikesta se niin kuin koostuu. Et se on niin kuin laaja kokonaisuus ja se, että joku saa palkkaa, niin kuin joku sanoi, että no olenko minä ammattijohtaja, kun mä saan palkkaa, hän oli toimitusjohtajana. Mä sanoin, että kyllä nyt niin kuin periaatteessa oot, mutta sitten tässä olisi pari muuttujaa vielä. Ei se nyt ihan pelkästään se, että on titteli toimitusjohtaja, niin ei se vielä tee ammattijohtajaksi. No niin, kyllä vaan. Jos miettii ammattimaista johtamista, niin onko se enemmän asioiden johtamista vai ihmisten johtamista? Vai onko se molempia? Se on molempia, mutta se riippuu tilanteesta. Eli jos on niin kuin, mä erotan niin kuin leadershipin ja managementin, ja ne työkalut menee enemmän sinne management-puolelle, niin se, että jos yritys on niin kuin menossa tähän suuntaan, niin silloin pitää niin kuin aika nopeasti saada niin kuin tuloksia aikaiseksi, että saadaan niin kuin se kassavirta ja keula ylöspäin. Mutta sitten jos taas menee niin kuin, sanotaan niin kuin toiseen suuntaan, eli hyvällä tavalla, niin silloin se korostuu niin kuin se leadershipin osuus, ja ne työkalut vaan niin kuin helpottaa sitä. Et se riippuu tilanteesta. Mut kyllähän aina työntekijä on se voimavara. Mun maailmassa, kun toimari pyörii siinä ikuisessa Bermudan kolmiossa, että siellä on ne asiakkaat, työntekijät ja osakkeenomistajat, niin mun maailmassa se järjestys on työntekijät, asiakkaat, osakkeenomistajat. Jep. Se on ihan sama kuin lätkävalmentaja johtas joukkuetta maalien kautta. Niin ei se nyt niin kuin toimi. Ei se mene. Jonkunhan ne pitää ne maalit tehdä. Niin. Näin. Joo, kyllä vaan. Jos miettii tuon niin johtamista yleisesti, niin Suomessa aika paljon on tutkittu sitä, että
johtaminen ei aina ole kovin hyvällä tasolla. Ja on törmännyt semmoisenkin tutkimuksiin, että aika monet ihmisistä, jotka vaihtaa työpaikkaa, niin vaihtaa sen johtajan takia. Ei ollut tyytyväinen siihen johtamiseen, mitä... Niin eikö se aika paljon sitä just ihmisten johtamista myös, että miten ihmisiä kohtelee, miten saa ihmisestä parhaat irti ja yrityskulttuuri on kohdallaan ja näin, niin tota, mikä se niin kuin mättää, jos tota kautta niin kuin miettii? Mä oon törmännyt ihan samaan tutkimukseen ja mun omat kokemukset niin kuin puoltaa sitä, että kyllä niin kuin yritykseen tullaan niin kuin sen brändin takia tai sen yrityksen takia ja lähdetään sen huono johtamisen takia. Totta kai on näitä, että puoliso muuttaa tai jotain tämmöisiä, mutta hyvin pitkälti siellä tulee vastaan niin kuin se niin kuin surkea johtaminen. Ja kyllä mä niin kuin, ihan ensimmäisiä juttuja, mitä niin kuin johtajan pitää niin kuin tajuta, niin kuin esimerkiksi kun me aloitetaan niin kuin ne valmennukset, niin on se, että et johtaminen on oma osaamista, jota voi opetella. Ja sitten no sitten sä tiedät tämän markkinoinnin, rakkaan markkinoinnin, että se markkinointi on tiedustelua. Ja sitten se, niin kolmantena heti tulee se, että se johtajan täytyy ymmärtää se oma rooli. Ja mä olin esimerkiksi kerran vuosia sitten semmoisessa tilaisuudessa, missä oli kolme toimitusjohtajaa tämmöisessä paneelissa, en mainitse nyt nimiä, mutta juontaja kysyi sitten näiltä johtajilta, että oletteko te johtajia? Niin rivissä kaikki kolme kieltäytyi. En ole johtaja ja jotenkin minä tästä sivusta vaan niin kuin katselen näitä juttuja. Niin mitäs jos Tamilta kysyttäisiin, että oletko sinä Tami valmentaja, jääkiekkojoukkueen valmentaja? Tami sanoisi, että en mä jotenkin siinä takana, mä vaan jotenkin silleen näin. Et tavallaan se lähtee siitä roolista. Mutta tässä tullaan sitten taas siihen, että niin kuin puhuttiin tuossa, että sitä hyvää johtamista näkee ja kuulee niin harvoin. On työntekijöitä, jotka ei ole ikinä saanut osakseen hyvää johtamista. Se, että se johtaja ymmärtää, että hänen tehtävä on johtaa, niin siihen ei nyt sisälly mitään niin kuin arvolatausta, vaan hänellä on vaan nyt siinä kokonaisuudessa eri tehtävä. Joo, just näin. Ja kun tämän niin kuin tajuaa, että kyllä, minä olen johtaja, eli toisin sanoen minä olen vastuunkantaja, ja minun pitäisi auttaa tätä porukkaa onnistumaan. Ja kun tämmöisen niin kuin ajatus niin kuin, tai oivalluksen kokee ja harrastaa vähän sitä raskaampaa ajattelua, niin aika moni niin kuin palikka loksahtaa niin kuin kohilleen. Jotenkin näin. Joo, mun mielestä hyvä pointti tuo on niin kyllä sitä roolittaminen. Mä pääsin kerran tapaamaan Erkka Westerlundia ja hän puhuu lätkäjoukkojen rakentamisesta. Ja siinä tämä roolittaminen oli ihan avainasemassa. Ja jos mietitään, että monesti vaikka MM-joukkueesta, nyt kun tulee taas MM-kisat, niin jengi ihmettelee ja lehdet kirjoittaa, että miksi tämä ja tämä tyyppi jäi pois joukkueesta. Miksi sitä ei otettu sisälle näin. Tämä oli huipputaitava pelaaja. Se sanoi Erkka, että se ei ole aina kiinni siitä taidoista, vaan se, että kun tiimi kasataan, tiimissä on erilaisia rooleja. Kyllä. Ja jos sille ihmiselle, kuka on niin tyrkyllä joukkueeseen, ei kelpaa se rooli, mikä olisi tarjolla, niin sitä ei voi ottaa siihen, koska tiimi ei pelaa silloin yhteen. Se menee jonkun toisen tontille siinä kohtaa näin. Juuri näin. Joku tämä niin sama homma, että se johtajan pitää uskaltaa olla johtaja. Kyllä. Ja mä ihailen siis hyvä esimerkki on tästä esimerkiksi tämä TPS, jääkiekkojoukkue TPS, ja siellä on nyt toimitusjohtajana Mika Eskola, ja kun Mika piti lehdistötilaisuutta, löytyy YouTubesta semmoinen video, katsoo ne viimeiset minuutit, niin Mika hyvin tiivistää sen, että täällä on käyty tämmöisiä keskusteluita, että kuka kantaa vastuun. Tästä päivästä eteenpäin se vastuunkantaja olen minä. Eli hän ottaa sen niin kuin roolin, mutta totta kai siellä on ammattijohtajia hallituksessa, on Supercelli Ilkka Paanasta ja Perkonoja ja tällä tavalla. Kyllä se lähtee siitä vastuunkantamisesta ja siitä niin kuin oman roolinsa ymmärtämisestä siinä kokonaisuudessa. Jep. Ja niin kuin Erkka, niin sitä voisi verrata siihen, että sulla on niin kuin, sä oot kapellimestari, sulla on sinfoniaorkesteri ja sä otat, niin kuin, nämä on siis ammattimuusikoita, ketkä siellä, siis ne on ammattireiskoja. Ja se kapellimestari, se on oma pieni roolinsa siinä kokonaisuudessa, niin entäs jos siihen otetaankin niin kuin, tämmönen niin kuin soittaja, joka haluaa
vetää omia sooloja. Mm. Tiedätkö, ne vetää jotain Wiener-valssia, ja sitten yhtäkkiä viulisti päättääkin, että ei, kun tähän mä tempasen nyt ihan oman soolon. Mm. Niinhän se kokonaisuus kuulosta kauniilta. Mm. Et kun jokaisella on niinku oma paikkansa siinä, niin soittajilla, niin taustaporukoilla, kuin sillä kapellimestarilla, ja totta kai yleisölläkin. Mm-hmm. Mä ymmärrän Erkan pointin ja olen täysin samaa mieltä. Jep. Tähän loppuun vielä, niin jos mietitään nyt, että halutaan lähteä kehittämään sitä johtamista, niin mitä olisi sellaisia niin konkreettisia juttuja, mitä mä voin lähteä tekemään nyt niin heti? Hyvä kysymys. Kyllä mä lähtisin siitä, että mieti se, että miten sä autat porukoita niin onnistumaan enemmän. Mm-hmm. Ja lue erilaisia blogeja, kirjoja, käy keskustelua ja se, että et sun tehtävä on johtajana auttaa porukoita onnistuu. Mm-hmm. Ja sun tehtävä ei ole ratkaista kaikkia, yep, mutta niin kuin ongelmia, vaan päinvastoin sä kysyt siltä, että ketä se ongelma eniten vaivaa. Mm-hmm. Ja sit vaan katsot, että se menee niin kuin strategian mukaisesti. Tämä on muuten hyvä kysymys, koska luen Matti Alahuhdan kirja, Johtajuus. Okay. Se on nyt vinkki. Tämän aurinkoisen päivän vinkki. siis Matin kirja on niin kuin, mä luen tosi paljon, me molemmat luetaan paljon kirjaa, niin kyllä mä sanon, että johtaja, jolle mä suosittelen, joka miettii, että pitäisikö se ostaa se kirja vai ei, niin kyllä mä sanoin, että sä oot idiotti, jos sä et osta sitä. Okei, eli mä ostan. Että kyllä se on hyvä kirja, että siitä se lähtee. Ja sen niin kuin tavallaan se, että miten sä otat porukat onnistuu, mikä on sun rooli. Ja sitten viimeisenä tietenkin se, että mitä johtamisen työkaluja sä käytät johtamistyössä. Kyllä. Tuhannet kiitokset, Tero. Mahtavaa, kun pääsit paikalle. Kiitos, kiva olla mukana.